Me ollaan Onnibussin korjaamalla täällä, huolletaan ja korjataan näitä linja-autoja. Renkaanvaihtoja, huoltoja ja korjauksia, kaiken näköistä. Kevään aikana tulee olemaan 80 autoa liikenteessä ja kaikki on ulkopuolisesti samannäköisiä. Näissä on kahta eri moottoria. Mä opiskelen Tredussa ajoneuvoasentajaksi. No, mä tulin tänne työharjoitteluun. Se harjoittelu oli puolisen vuotta ja kesällä jäin tähän palkkatöihin. Ja mun mielestä tämä raskas kalusto on sen takia kivempaa, kun kaikki on isompaa ja hommatkin kestää yleensä pidempään, niin ei tarvitse koko ajan olla uuden homman perässä. Siitäkin mä tykkään tosi paljon, että täällä ei ole asiakkaita, että ei tarvitse olla asiakaspalvelijana. Kyllähän tässä on iso vastuu, että kaikki pysyy hengissä ja matkat sujuu hyvin ja ettei tapahdu mitään isompia vahinkoja. Hyvät työkaverit täällä on ja sen takia on kiva tulla aina töihin ja niiden kanssa pystyy puhumaan avoimesti kaikesta. Se aina pystyy pyytämään apua ja pitääkin pyytää apua, jos ei tiedä tai osaa jotain juttua. Työvälineet on hyvät ja niitä uusitaan koko ajan, jos on tarpeita. No siis onhan tää hyvä paikka työskennellä ja oon viihtynyt. Tää sopii ahkerille, reippaille ja oma-aloitteisille tyypeille. Kannattaa lähteä kokeilemaan, jos yhtään ala kiinnostaa.